Terve vaan kaikki katsojat ja tervetuloa Kasperin kokkikouluun! Mun nimi on Kasper ja... Ai niin, no joo, kyllä te varmaan arvasitte, kun tää on Kasperin kokkikoulu. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Carrot Kitchenin kanssa, joka on mun lempi lasten kokkaussovellus. Tänään mä oon valinnut valmiiksi 2 annosta, joita me kokataan mun äidille. Ja äitille tää tulee ihan yllätyksenä, ainakin toivottavasti. Silloin mä uskon, että sillä on kyllä aika huono kuulo, että sen ei pitäisi kuulla mitään. Tossa se nukkuu mun nenän edessä. En mä usko, että se kuulee mitään. Sitten kun me ollaan kokattu, niin sitten voidaan herättää äiti ja katsotaan, että tykkääks mun kokkailuista. Ensimmäiseksi kokattavaksi tähän äitienpäivän aamupalaan mä oon valinnut maailman parhaat banaaniletut. Koska ne kuulostaa kyllä aika sairaan hyvältä, että jos ne on niinku maailman parhaat, niin eihän ne voi paremmaksi enää niinku mennä. Ja tästä riittää 2 kaverille, eli äidin lisäksi mäkin voin sitten syödä näitä maailman parhaita banaanilettuja. Katsotaan ensin kaikki, mitä me tähän tarvitaan. 1 banaani. Kananmunia. 1 banaani. Otetaan vaikka tuosta. Nää ei ole niin hienoja. Otetaan tää banaani. Tää on tosi hieno. Sitten me tarvitaan 2 kananmunaa. Oh, kato, mä oon ottanut nekin tähän valmiiksi. Ne ei onneksi tarvinnut kiivetä tonne ylös. Kun ne on ollut noin ylhäällä, eihän mä yletä tonne. Kun mä oon vasta lapsi ja mulla ei ole jalat vielä niin pitkät, että mä olisin ylettänyt sinne ylös. Leivin jauhetta. Joo, tässä on leivin jauhetta. Ripsiöljyä löytyy. Maustamatonta turkkilaista jogurttia. Ihan hetki, mä käyn tuossa jääkaapilla. Täällä meidän kotona on tämmönen tosi pieni jääkaappi. Mennes nyt sinä siitä. Tämmönen tosi pieni jääkaappi. Se on niinku täällä maan tasalla tälleen. Turkkilainen maustamaton jogurtti. Äiti rakastaa näitä tämmösiä marjoja. Äiti aina sanoo, että pitäisi syödä enemmän tämmösiä oikeita marjoja. Kun mä aina syön vaan niinku vadelmakarkkeja ja mustikkakarkkeja ja mansikkakarkkeja. Niin äiti aina kysyy, että miksi sä Kasper syö oikeita marjoja, kun meillä on niitä jääkaapissa ja pakastimessa. Ihan ensiksi kuoritaan 1 banaani. Katsokaas nyt tarkkaan, kun Kasper näyttää teille, miten kuoritaan banaani. Elikkä se ihan tällä tavalla vaan tässä. Okei, no kyllä kaikki varmaan osaa kuori banaani, joo. Niin ja sitten joo, se kannattaa sitten viedä bioroskikseen. Oi vitsi, tää näyttää hauskalta. Eli nyt me murskataan tää banaani tällä tavalla. Ensin voidaan laittaa näin osiin, että se olisi vähän helpompaa se murskaaminen. Ui vitsi, kattokaa ku hauskaa. Tähän niinku olisi hiekkalaatikolla konsanaan. Joo, mä muistan silloin, kun mä olin lapsi. Oho, nyt lensi vähän tänne housuille, mutta ei se haittaa. Äiti sitten pesee nää mun housut. Ja mä muistan silloin, kun mä olin pieni, niin hiekkalaatikolla tällä tavalla leikittiin. Mutta ruoalla ei kyllä saa leikkiä. Jos te teette näin ruualle, niin sitten se pitää käyttää johonkin. Tästä tulee niinku tämmöstä banaanisosetta, mitä semmoset pikkuvauvat syö. Säkin oot syönyt pikkuvauvana tämmöstä banaanisosetta. Riko 2 kananmunaa banaanisoseen joukkoon. Laita kuoret bioroskikseen. Ensin laitetaan nää banaanit tai tää banaanisose tonne kulhoon. 1. Noin. Ja 1/2 teelusikkaa leivin jauhetta. Mulla on tämmönen teelusikka mitta, niin tällä saa helposti. Elikkä tosta noin. Ja tämmösellä sitten vispataan. Tää on ihan mun lempipuuhaa tää vispaaminen. Rikotaan ensin vähän noita kananmunia, niin sit on helpompi vispata. Tämmönen koostumus sitten tulee. Lisää pannulle 1 teelusikallinen öljy. Ja sitten aletaan paistelemaan. Eli mulla on täällä nyt paistinpannu, liesi. Täällä on valmiina tämä meidän taikina. Ton verran. Ja tosiaan ei liian kuumalle, ettei ne pala. Ja ei muuta kuin aletaan annostelemaan. 2 ruokalusikallista ja tähän mahtuu 3 lettua. Ehkä riippuu vähän pannusta, tähän mahtuisi ehkä useampikin. Tältä tää valmis lettu näyttää. No niin, nyt sitten äiti kävi minä siivosin. Joo, esitän vaan, että nukut siellä. Nyt on sitten taas siistiä. Siis tää on niin herkullisen näköistä. Kattakaa, tää näyttää ihan samalta kuin niinku jossain sarjakuvissa semmoset ihan sikaherkulliset pannukakut. Täällä lukee näin, että tarjoan lisukkeena 2 desiä maustamatonta turkkilaista jogurttia, desi marjoja ja hunajaa tai vaahterasiirappia. Kattakaa, siinä on tämmönen turkkilainen äijä tossa. Siitä tietää, että se on turkkilaista jogurttia. Tykkääköhän äiti tästä? En tiedä paljonko se tykkää siitä, mutta laitetaan nyt tauon. Sitten laitetaan noita marjoja tohon. Muistahan Kasper pestää ne marjat. Eikä tarvii mitään pestää. Sähän tykkäät luomusta. Tulee hyvä luonnonmaku, semmonen kiva multainen siihen mukaan. Kyllä huippukokitkin huuhtoo marjat ennen niiden tarjoamista. Ai jaa, no pestään sitten. Nuku nyt. Tää on yllätys. Eli sitten tosiaan kannattaa pestä ne marjat. Tolleen hienosti näitä voi asetella. Katsokaa kuinka isoja mustikoita. Pakkilla maistaa. Mikä hemputti?
karkkihan. Tähän niinku karkkia. Tähän päälle voi laittaa hunajaa tai vaikka vaahterasiirappia. Kattokaa tätä kauneutta, mikä upea annos. Mutta ei toi kyllä riitä aamiaiseksi. Kyllä äiti tarvitsee siihen kylkeen jotain muutakin, koska mä vien kyllä aika paljon energiaa ja äiti tarvitsee energiaa, että se jaksaa mua. Nyt mä teen tohon kylkeen chillin smoothie kulhon. Ja tässä on meidän smoothien ainekset. Sä tarvitset desin jogurttia, desin maitoa, sitten pakastettua banaania, 150 grammaa tämmösiä mangokuutioita, kurkumaa, lopuksi koristellaan vielä myslillä ja sitten mustikoilla. En ois kyllä ikinä uskonut, että metsässä kasvaa näin hyviä karkinmakuisia juttuja. Muista pestä ensin kädet. Muista pestä kädet, joo. Mä pesin äsken ja mun kädet on nyt yhtä puhtaat kuin mun huoneen lattia. Nyt me olemme leikanneet kaikki banaanit. Ja mullahan nyt noi on tossa jo valmiina, mutta nää on niin hyviä, että mä voin pakastaa nääkin. Nää on oikeesti vähän niinku karkkia. Nyt me päästään blendaamaan. Tääkin on ihan mun lempparikohta. Oikeesti aika moni asia on mun lempparikohta keittiössä. Elikkä nää kaikki mangot laitetaan nyt sitten tänne kuppiin. Sitten sinne laitetaan kans nää banaanit, jotka on vähän ehtinyt jo tässä sulaa. Elikkä sinne. Kas noin. Joo, aika täyteen kyllä tulee. En tiedä mitä tästä tulee, mutta katsotaan. Ja sitten sinne laitetaan kurkumaa pikkusen. Tää antaa sellaista keltaista väriä siihen. Sitten desimaitoa varovasti. Nyt kas. Per keskity. Yes. Tarviiko siivousapua? Ei äiti läikkynyt. Noin desi jogurttia. Noin. Kyllähän ne mahtu sinne just ja just. Miten tätä käytetään? Ai niin joo, kyllä mä osaan. Nyt on muuten tasasta. Sitten otetaan täältä pari kuppia. Tommoset. Mitä vitsi? Kattokaa, tonne tippunut tommonen mango. Ei se haittaa. Mä voin syödä sen. Joo, sitten tonne laitetaan vähän tota noin. Suunnilleen saman verran. Ei haittaa, jos mulle tulee vähän enemmän. Tai no joo, laitetaan nyt äitillekin sitten, kun nyt on äitien päivä. Normaalisti mä laittaisin aina itselle vähän enemmän. Leikataan tuohon koristeeksi pikkusen banaania. Tehdään tämmönen rivi, banaanirivi tuohon keskelle. Oho, nyt ei tullut ihan suora rivi tuohon toiseen. Laitetaan äitille se, joka näyttää hienommalta. Sitten otetaan tätä mysliä ja ripotellaan sitä tuohon. Ei äiti kyllä ihan joka aamu tämmöstä saa. Ja sitten tehdään tähän toiselle puolelle vielä mustikoista tämmönen hieno rivi. Tää on ihan kuin ravintola-annos. Siinä nekin nyt sitten ois. Nyt pieni siivous ja sit kutsutaan äiti syömään. Äiti, herätys! Hyvää äitienpäivää. No kiitos, Kasper. Olipa ihana aamuherätys. Kato, mä kokkasin sulle aamiaista. Onpa upean näköistä. Mitäs tässä on? Siinä on chili, smoothie, kulho ja maailman parhaat banaaniletut. Siis aivan taivaallisen hyviä nää molemmat. Eikö se tehnyt itselle ollenkaan? Totta kai mä tein, mut mä söin jo. Lataa säkin Carrot Kitchenin sovellus ja hämmästytä sun äiti jollakin mahtavalla reseptillä. Tän videon kuvauksessa on linkki, jonka kautta sä pääset kokeilemaan Carrot Kitchenin sovellusta. Kiitos paljon, kun katsoit tämän videon. Ja tähän tykkäys, laita kanava tilaukseen. Ja me nähdään taas ensi videossa. Moikka!